Mitä junan raidaan tuolta alhaalta mun kodille? Mä oon tänne XP-farmiin, niin mä pääsen nopeammin junalla sinne, kun kävelee mun kotota. Mä voin näyttää, missä mun XP-farmi on. Hei! Kattokaa! Sisällä.
palloista hienoa. Mä Ei sitä tuntia.
Mä vaan yritän huolehtia, että kaikilla menis opinnot sillä lailla niin hyvin eteenpäin kuin mahdollista. Mä en tiedä, mitä tänään on tekemistä. Tätä raportti. Kaikki vaan sulla oli hyviä teinsä, mitä sanoin suullisesti. Vaan kaikki sinne paperille. Ehkä eri lailla sitä jollain lailla vielä oppia tai sillä lailla, että... Ihan epätävä, niin mä viitsin. No niin, mutta tommosenkin voi laittaa, koska se on tosi hyvää pohdintaa sillä lailla, että se on sitä itse tuntemusta myös. Sitten kun se kirjoittaa, niin kyllä se on meille kiinnostavaa luettavaa ja opissa. Monessa asiassa olette saaneet uutta tietoa, mutta ehkä semmoinen asenne ja rohkeus ja semmoiset on vielä tärkeämpiä. Mutta semmoiset voi mieluusti laittaa. Kyllä toi vaikuttaa, jos toi tekee hyvin, niin kyllä toi vaikuttaa siihen kokonaissuoritukseen. Se on tehty itselle kiva, kun tekee hyvin tuon. Ja sit mä en tiedä, mitä muuta tässä sitten olisi niin kuin, että tietenkin aina kannattaa katsoa ne työyhteisötoimitukset, että ne on tehty kaikki. Tässä saat niin nopea, että sekin on tuo yksi vaihtoehto, että saat välillä tehdä vaikka englantia niin kovaa aikaa. Ei olekaan. Siis siinä olisi mahdollisuus pyytää siltä yhä opettajat semmoinen pääsy kasvuun pois. Pitäisikö mun pyytää se sulle? Ei jos se nyt tekisikään. Mä rupean tikkiä perheellä välillä. Onneksi teillä oli liikaa. Siitä ihan sekavasti kaikkea. Ja varmasti näin välillä tapahtuukin, mutta ettei se olisi kokonaan sitä. Ei ole tarkoitus väsyä tässä. Sanotaan vaan siitä. Niitä jossain niinku liian. Mut sit meillä on tämmösiä löysempiä, että on tehty rauhallisempia hetkiä. Sit vois niinku... Sit voi niinku olla ajatella sitä, että asettaa itse niitä tavoitteita, jos niinku vaan pystyy siihen. Ajattelee, että nyt on kiva parantaa CV:tä tai nyt on ehkä joku verkkokurssi. Niin on se yrittäjyydenkin kurssi, se nyt on yrittäjyys. Ehkä ne kesken. Missä on tää kirja oikeastaan. Mulla on vaan just tämmönen, että mä yritän antaa teille paljon kaikkein virkkeitä, joskus on ihan liiallisuuksia. Myös muut opettajat. Tää voi sille asettaa. Joo, mutta siis kun se oli sen Marin kurssi, mutta sitten on semmoinen Pekka Pakka, minne se opettaja, niin sieltä pystyy saamaan semmoinen verkkokurssi pääsyä. Kyllä mä voin sun. Mutta muista myös, että sitten on se yto-yrittäjyyskurssi. Se. Niin, no sitä voi esimerkiksi kanssa vähän tehdä, jos... Mutta se on kohtuullut helppo, voisi sanoa. Mä voin tänään laittaa sille viestin sille enkun opettajalle.
Olisiko jotain pitänyt tehdä tämä bonus tästä messuista, niin olisiko jotain pitänyt tehdä sillä messuilla? En mä voi tehdä tätä kolmosta, voi hitto! En mä voi vaan tehdä tätä kolmosta tehtävää, kun en mä... Voi vittu sentään! Tää on bonus, eli tää ei siis ole pakollinen varmaan. Thank you.
Yeah.
No, mutta voi sanoa tuota, että yksi tehtävä, mutta tämä nyt ei onnistu. Yksi tehtävä, että ei onnistu tälle. Mitä olisi voinut mennä päin, kun tulla ajoissa?
Silti. Niin, sä, niin mä olin aina ajoissa, mä olin silti, että jokainen oli tai sitten fysiikatehtäviä. Mitä? Miksei? Kun ei mulla muuta tekemättömiä. Silleen. Yeah.
Ei sun voi kysely suunnitelmassa tulla asiakkaita. Mitä on nyt tuli? Sun voi kysely suunnitelmassa tulla asiakkaita. Itse ei voi olla. Tääkin oli ihan tehty ihan perkeästi. Mä en aluksi sitä tajunnut tästä jutusta. Tää on ihan perkeästi. Mä kysyin ton Mikon sanat, että mulla... Mikä onnistui osaltani? Mikko sanoi, että... Mä en tuota... Niissä kokouksissa olitte kyllä kaikissa paikalla. Mikä on niistä osaltaan? Olin paikalla kaikissa paikalla. Minä ja Jori tehtiin. Mä ja Jori ja Mikko. Tehtiin siellä pohjat. Sitten me ei tehty enää mitään. Asmeita. Yleensä. Mikä oli silloin, kun me vedän paskani tulla aiemmasta ja kuunnella paskani? Me kuuntelemme meidän jälkeen. Kuunnella paskani. No ei, ei. Tulla ajoissa. Ollaan rohkeampi. Näin
No niin, no itse. Ei. Tässä on se keskiä taas. Tota siitä viisi. Katso se keskiä taas. Katso se. Niin sä sun mielestä olisi hyvä keski. Sitten sä mielestä sun mielestä olisi hyvä keski. Koska siellä on se nähty jähtö varmaan. Ei jää mitään siihen. Hei, Janni, mietti. Hei, muuten miettikää, hei Kiminä. Miettikää, kuinka mä olisit trollua, jos mä oon miettinyt, mitä mä tekisin. Hei. Miettikää, kuinka mä olisit trollua, jos se ei edes pyhät täällä olisit tarjoa ruokaa. Jos mä olen mennyt pyhät syömään, niin voisin mä olen mennyt himaa. Älä nyt voi sähköä, kun suora elossa. Se ei ole mitään järkeä, että se olisi kunnon trollua. Mutta täällä ei ole enää pyhät ruokaa. Thank you.
Ja mä oon tehnyt sitä raporttia, minä ainakin. Ah.
Nice.